Mä oon Jusu ja mä en silleen niinku saa unta, että tässä on niinku mitä tapahtuu silloin, kun mä en saa unta, että tota noin. Tässä meikäläinen demonstroi teille, kuinka tehdään tämmönen gourmet ateria. Siihen me pistetään vähän noita broilerin pyöryköitä ja vähän kanaa. Eli basically mitä vaan jääkaapista löytyy ja siihen niin vähän raejuustoa päälle. Nam, raejuusto sopii kaiken kanssa. Ja sitten yritetään saada sieltä pitu ketsuppipurkista jotain. Ja ai että on maukasta. Sitten me päästäänkin yön mielenkiintoisimpaan osuuteen, kun on safkat saatu, että tässä vaan selataan jotain random paskaa YouTubesta, että tässä on hyviä kanavia, jos teillä on tylsää ja kello on 3. Sitten voisi tietysti tehdä jotain hyödyllistä ja vaikka uppaa jonkun videon, mutta on hyvin todennäköistä, että mä jaksa. Sitten te tajuatte, että kello on jo 3, eli ei mitään. Sillä ei ole periaatteessa enää mitään merkitystä, että ootteko te koko yö hereillä vai ei, koska teitä väsyttäis kuitenkin yhtä paljon, vaikka menisitte nukkumaan. Joten te päätätte keittää kahvia. Aurinko alkaa näemmä nousee. Jei, valvotut yöt, osa 2200. Tiedätkö sä sen tunteen, kun sä oot 6.30 aamulla menossa nukkumaan ja sit sä mietit, että miksi vitus mä oon tämmönen? Kyllä te tiedätte, kun kello on vittu 3 aamulla, ei oo mitään muuta tekemistä kuin pelata vittu Minecraftia. Ja niinpä mä striimasinkin keskellä yötä 9,5 tuntia Minecraftia. Se kello olisi sitten nytten 9 ja mun pitäis pysyä hereillä siihen asti, että faija tulee antamaan autotalliin avaimet, että mä saan työkalut, jotta me voidaan pistää täältä uudet ketjut, rattaat ja jarrupalat paikalleen gromiin. Nyt mä annan teille semmosen vinkin, että jos teitä joskus vittu väsyttää ihan saatanasti, niin kaksi asiaa, mitkä auttaa väsymykseen on niin yksi ylipäätänsä valo, ja sit toinen on niin fyysinen aktiviteetti, että jos teidän pitää valvoa pitkiä aikoja, niin menette vaan pihalle käveleen. Niin se yleensä herättää, sillä laitatte huoneeseen valot päälle jne. Että tota noin, niin... Joo. Täällä on K-Market. Niin, vitun valkee koski saatana. Vitun tuppu kyllä. Okei, on meillä City Market ja Lidli. Aika... On nyt se hashtag healthy life. Skraa! Mitä on alennuksessa? Pojat. Jauhelihaa. Ei vittu noita burgerit noin hyvin. Mulla ei rahaa. Mä en tiedä, ootteko sitä huomannut, mutta näitä ei kuvat todellakaan järjestyksellä. Nyt on mennyt edellisestä klipistä 3 päivää. Prima baskaa kiinni. Uudet nää rattaat. Mä joudun ostamaan noi uudet mutterit kans, koska noi oli ihan vitun paskaset. Ne oli epäironisesti paskimman kunnossa olevat mutterit, mitä mä oon niinku ikinä nähnyt. Niissä oli legit semmosia palasia irti roikkumassa tossa noin. Ja sitten ne oli ihan niinku pyöreät, ne oli varmaan väännetty väärällä työkalulla, mutta nyt siinä on uusi etu. Etu ja takaratas ja ketjut ja niin. Ja sitten mä valitettavasti korjasin muun rytmiin, joten tää video jäi silleen vähän kesken, vaikka ei tässä oikeesti olisi ollut enää mitään kauheasti lisättävää, että tota noin niin. Marko Boyn kanssa kysymysvastausvideota on tulossa joskus heti, kun mä pääsen kuvaamaan sen, mutta siinä voi mennä hetki, koska Marko on ihan vitun paska päättäen päiviä. Joo, moro!